Huomenta! Hello! Täällä Lontoossa ollessa me päätettiin vielä kuvata teille video, jossa ravintolan työntekijät päättää, mitä me syödään koko päivän ajan. Kyllä, tää on ihan super paljon kaikkia siistejä, erikoisia ravintoloita ja ruokapaikkoja. Nyt me suunnataan ihan ensimmäisenä aamupalalle. Me ei vielä tiedetä, minne me ollaan menossa, mutta katsotaan kartasta joku paikka. Mä en itse tykkää yhtään englantilaisesta aamupalasta, niistä pavuista ja pekonista ja kanasta ja sienistä ja makkaroista, mitä siinä on. Joten mä pelkään, että ne ehdottaa meille sitä, mutta... Tai avokadoa. Ihanaa. Rakastan kaikkea. Mulle saa tuoda kaiken. Voisitteko kuvitella, että tää on deriä? Hei, tuollahan olisi vaikka mitään. Mennäänkö sinne? Mennään vaan. Ovi oli auki, mutta ravintola ei ollut auki. Okay, so we are filming this YouTube video where the restaurant can decide what we eat. So can you decide what we eat? You like coffee or you like chai latte, hot chocolate? No, you can decide whatever you think is the best. Me? Yeah. Okay, so I will say chai latte. Okay. Okay. So one chai latte or two? Two. Two chai latte, yeah? Yes. Yeah. It's the first time when this is happening to me. Oh my god! I'm so exciting! Siis miten ihana kahvilan työntekijä. Se oli ihan innossaan, kun se sai päättää meidän aamupalaa. Että se oli sille, että tapahtuu eka kertaa hänelle ikinä, kun hän saa tehdä tällaisia päätöksiä. Niin nyt sieltä tulee meille jotain mehua. Oliko se chai latte molemmille? Ja sitten tulee noin aamupalat, missä nyt valitettavasti on avokadoa. Toisessa on pekonia ja toisessa on avokadoa. Että taitaa jäädä kummatkin meikäläiseltä syömättä. Oota, ihanan makuista. Maistoitko sä kunnon jouluna? Oh, it's really nice to see you here. Thank you. We look after you. Thank you. Welcome to London. Thank you. Terja sanoi ennen kuin kamera meni päälle, että tää on mulle tosi paha haaste. Mitäs siellä on pahaa? Tässä on ihan sikana avokadoa. Mä voin syödä nää kaikki. Mut sitten tervistää nyt yhtään, jos noin kattoo. I love avokadoa. Joo. Mut et irvistä ollenkaan. Syöt sen ja pidät suus kiinni. Onks hyvä? No on. Mä naurattaa tässä mun lautasella. Mä oon jättänyt valkuaiset syömättä. Ja Patrice on jättänyt keltuaiset. Siis mua hävettää se, että kun Deri ei pysty syömään jotain, niin mä en kehtaa jättää tätä leipää tänne. Mä laitoin mun Instaan, että huomaatko mun annoksessa jotain epätavallista. Ja kattokaa, kuinka moni jo parissa minuutissa on tiennyt. Et se on se avokaado. Ensimmäinen ruokailu takana, mikä oli sun mielipide? Tykkäsin ihan sikana tosta paikasta, tykkäsin ruoasta ja tykkäsin seurasta ja tykkäsin noin. Tykkäsin siis ihan sikana kaikesta muusta. Harmittaa vähän se avokaado, mutta onneksi sä nyt söit sen. Tuli vähän mieleen, kun olisi ollut lapsen kanssa ravintolassa. Koska mä join sen mehut pois ja sit mä join sen avokadoleivän ja vielä otin sitruunatkin, kun mä en kehdannut sen sitruunaa jättää siihen. Ja maksoinkin vielä. Jumalauta, nyt meni kyllä yli. No, we just drink. Thank you so much. We're here waiting for you, okay? Anytime, yes, we come. Yes. You're welcome. Yeah, thank you. Hello. And come back and see us at Cafe Sheila's with these lovely ladies. Oh my God. Thank you God for these lovely ladies. Thank you. We will come. Yes. Bye. No niin, olemme vaihtaneet vaatteet ja tilataan seuraavaksi taksi ja lähdetään nyt tuonne Shushi-sampaan. Se on, oliko se 30. kerros? Mä en muista, mones kerros se oli, mutta niitä oli kaksi täällä ja me mennään siihen, joka on ylhäällä. Se toinen oli vissiin maan tasalla. Meillä on matkaa 5,3 kilometriä. Tää näyttää tää Uber, että siinä on 40 minuuttia matkaa. Tuo olisi pitänyt varmaan ottaa kyllä toi underground. Joo, siis mä luulin, että tossa joku virhe tossa niin kun... Sä huomasit, että sä mä edes tajunnut. Mä vaan istun täällä tyytyväisenä kattelin maissa. No kun mä katson aina, mä menen niin paljon aina Uberilla, niin mä katson aina, että paljon sitä matkaa on jäljellä. Mutta Patulle soitettiin myös äsken sieltä ravintolasta, mihin me ollaan menossa, että siellä on tapahtunut joku juttu, että se koko rakennus on suljettu, kaikki ravintolat on suljettu ja meidän varaus siirtyy ainakin 40 minuutilla. Ja eihän ne tiennyt vielä, että välttämättä, että saadaanko silloinkaan, että riippuu kuinka vakava juttu se on. Joo, ei pääse vielä sisälle. Siinä on tämmöinen kyltti, jossa lukee, että please don't cross. Niin nyt käydään jossakin muualla. Oota, mä lasketan diorin. Hienoa on. Thank you.
aika makea sisäänkäynti. Deria on siinä taskulampulla, täällä on aika pimeätä, mutta kattokaa mitkä illallismaisemat meillä on. Me pyydettiin tarjoilijaa tuomaan meille mitkä tahansa koktailit, me katsotaan mikä näistä tulee. Nää on kaikki jopa, no tää on kyllä kallis, no tästä tätä ei tuu 30 puntaa hei. Siis näys mä oikein, että onks tossa niinku tommonen vaijeri, minkä päällä on ruokapöytä, että sä voit syödä tuolla ilmassa? On. Tässä on meidän juotavat, eli me saatiin molemmat valkkaria, toivottavasti näin maksa 100 euroa lasi. Sitten toi meille niiden oman mikkodrinkin, niin kuin me arveltiinkin. Maistapas sitä. Ihan superhyvä. Tarjoilija kysyi meiltä, että mikä meidän budjetti on, niin me sanottiin, että meillä ei ole budjettia. Mikä sä sanot, että tulee? Yellowtail fish. Tässä on nämä meidän takat, ja kuten näkyy, niin nämä on ihan sairaan pienet. Ne maksaa joku 11 euroa kappale. Tämmönen yhdellä suuhaukulla. Mä en kestä. Ihan super. No joo, testataan, onko nämä minkä arvoisia. Syöpä. Sanoin äsken Derialle, että ihan jees, mutta ei todellakaan sen arvossa, että maksisi tästä yhdestä suupalasta 11 euroa. Että ei nyt ehkä mun lempparit samaan aikaan tarjoilija tuli, oliko hyvä, mä olin vaan perfect, thank you very much. Mitä siinä onkaan, että ei voi sanoa suoraan tarjoilijalle, jos ei maistu? No koska jos on asiat, mitä se on itse niinku, päättänyt meille, niin se on vähän epäkohteliasta. Mutta mä oon muutenkin ravintolassa, että mä niin. No joo joo, siis ei tietenkään. Jura, okay. This is the San Bernardo with salmon and yellow tea. And this one is the California Maki with pura meat, avocado and okay. Thank you. Siis tää ei voi olla no, totta. Kyllä voi! Näissä on taas kaikessa avokadoa. Tyyde salon! Ainakin tossa näkyy avokadoa, oliko tuolla avokadoa. Siis mä luulin, että nämä ruuat oli jo tässä, mun näitä vaan tulee ja tulee. Siis tänne tulee nyt joku tämmönen, mä en oo ikinä nähnyt tällaista sushi. Tässä oli mozzarellaa. Can you bring us a few cocktails? Yeah, you can decide. Anything you recommend. Kuka mitkä juotavat? Sä pelastit, että mulle tulee. Yes, kautta. Thank you. Wow, what is this? Mitä se oli? Mitä se oli? Mihin se oli ilme? Mitä se on? Näet laita sitä videolla. Juomien osalta kyllä ammuttiin itseämme nilkkaa tosi pahasti. Ei tulisi sisäis ulkomailla rannalla mieleen tilata näin makeita juotavia. Mä ostaisin kuule pinakoloiden palmualla, mutta nyt ei ole palmualla. Täällä on kylmä kuin Siperiassa ja meikä vetää täällä jääkylmää mohittoa. Patu pulittaa sieltä 166 puntaa. En edes tiedä paljon se tekee euroissa. Thank mutta you. Onneksi tää on tosiaan Patrician video eikä mun kanavalla. Mun kanavalla syödään sitten huomenna 24H Tiimarin ruokaa ja Tigerin ruokaa ja Mäkkärin ruokaa ja kaikkea halpaa Lidlin ruokaa. Nyt mennään hotille hetki chillaamaan. Täältä tuli hetki chillaamaan ja sit niin lähdetään illalliselle. Vieläkään ei olla saatu tietää, että mitä täällä on tapahtunut, mutta täällä on edelleen kolme partiota paikan päällä. Haloo! Olemme kävelleet tuhansia kilometrejä vailla vettä ja ruokaa. Päämäärää ei näe missään. Me syötiin just kun kuninkaat, please. Tultiin just tuolta sushisampalta, mulla on vielä takkikin tässä sängyllä. Meidän piti mennä vielä jälkiruualle, mutta ne toi meille niin paljon ruokaa, että tuntuu, että vatsa ratkee. Vaihdetaan varmaan, että kun on lökärit päällä, otetaan muutama tunti chilliä. Ja meillä on 3,5 tunnin päästä vielä illallinen. Lähdetään vielä illalliselle, tilattiin tällä kertaa taksi. Saatiin tänne meidän ravintolaan, tämän nimi on Happy. Ja kuten näkyy, täällä on aika kiva ilma. No niin, olemme saapuneet ravintolaan ja tässä näkyy juomalista. Näyttää aika sairaan hyvältä ja tuohon tuli toi tarjoilija ja hän sanoi, että hän tuo listan ulkopuolelta meille juotavat. Mitä jos on mehua tai vettä? Ei voi tietää. Jos olette hei Lontoossa päin, niin suositellaan ehdottomasti testaamaan tämä Happy's ravintola. Täällä on aika hyvänhintaiset tuotteet, että ei ole mitenkään överikalliita. Oh my god, kattokaa näitä juomia. This fancy watermelon margarita. Okay. The green one is called the Grinch. The interesting thing with the margarita is that we prepare it over here to your table. Okay. Mojitolta. Tara Margarita.
Tänä vuonna Lampissa Jani on päässyt meidän joulukalenteriin. Mikä on sun MP? Tää on kyllä erikoisin diabetes, mitä mä oikein maistanut. Oikeesti? Täältä tulee meidän alkupala ja Derja on järkyttynyt. Kaikki tietää, että Derja ei voi sietää avokadoa, mutta... Siis tossa on kolme kokonaista avokadoa. Nauti. Tää on mun pahin painajainen. Kolme avokadoa ui siellä kopassa. Siellä se muussaa sitä soossia, näyttää hetkeltä kriittisemmältä. Ennakoa vielä, että ne iskee noin nachot tuohon soossiin, niin mä itken. Mitä ruohoa söis? Tässä on meidän pääruuat. Kelatkaa täällä toi meille pihviä ja mac and cheese. Mä en koskaan Suomessa tekisi tämmöstä tilausta. Mut nyt on erittäin brittivalinta. Onko? Toi on brittivalinta. No ihmekkää tätä tarjoilija toiseen. Mac and cheese on niin hyvää. Niin mitäs sulla? Mulla on joku tämmönen juustopasta, joka on todellakin mun mieleen. No, tää johtuu siitä, että Derja oli tälleen tarjoilijalle. Wink wink, tykkään juustosta. Mä en oo ikinä nähnyt, että kukaan söis lihaa ja makaronia. Tää on joku ihan uusi juttu. Sieltä tulee lisää ruokaa. What is this? This is cheeseburger balls. Okei, elikkä juusto hampurilaispullia. Okei, thank you so much. Mä oon maistanut kesärullia, mutta mä en oo ikinä maistanut juusto hampurilaisrullia. Tarjoilija taisi miettiä omaa pankkitiliä, kun toi meille näin paljon ruokaa. Where have you been? Is can I ask you, where have you been? Ja käy mun lautasella. Nyt saavuttiin vihdoin hotellille, on ollut ihan super raskas päivä siinä mielessä, että on syönyt niin super paljon, mutta mun mielestä ainakin oli ihan super kiva kuvata tätä videota, koska tuli testattua kaikki uusia ruokia, löydettyä kaikki ainakin uusia paikkoja. Ainakin avokadoa tosi monta kertaa. Kyllä myös avokadoa. Ja joo, ihan super kiva päivä. Joo, aina vaan, että mulla on niinku flunssa yltynyt tämän päivän aikana tosi pahaksi, niin sen takia me ollaan nyt jo hotellissa. Valmiin laittaa leffa päälle ja mennään nukkumaan ja toivotaan nytten, että huomiseen mennessä on parempi olo, niin päästään kuvaamaan teille lisää luukkuja. Mutta joo, joka tapauksessa toivottavasti viihdytetään luukun parissa ja nähdään sitten taas huomenna 2:00.